Mombi, sinä käytit taikavoimaasi pahaan tarkoitukseen. Tässä maassa sellaisesta saa ankaran rangaistuksen. Ja tuo on olevina hymenoita. Jos minusta ei vain tehdä torttua, annan hänelle anteeksi. Mombi, haluan sinulta nyt rehellisen vastauksen. Miksi Otsin velho kävi silloin tapaamassa sinua? Tapaamassa minuako? Tuli pelaamaan korttia. Ja se on totinen tosi. Pelaamaan? Ei. Juttelemaan vain. Tuo kultaköysi saa kertoa totuuden. Sitä ei pysty pettämään. Kultaköysi, kultaköysi. Kerro, puhuuko Mombi totta? Mitä nyt muka tuollainen köysi voisi kertoa? Lopeta jo, lopeta! Tuo on taikaköysi. Se kiristyy aina silloin, kun ihminen valehtelee. Pääset vapaaksi, jos kerrot totuuden. Minä lupaan! Kultaköysi, hellitä otteesi. Velho toi Otsma vauvan minulle. Hän pyysi, että minä huolehtisin lapsesta. Niin arvelinkin. Mitä sinä lapselle teit? En mitään. Valhetta, Mombi. En minä tietenkään uskaltanut vahingoittaa hallitsijan lasta. Oliko se hallitsijan lapsi? Oliko se ihan oikeasti entisen kuninkaan lapsi, isä? Shh! Mitä sinä sitten sille lapselle oikein teit? Minä sille voinut mitään pahaa tehdä. Minä pidin sen luonani, huolehdin siitä ja kasvatin sen pojan tapaan. Vai hoiti Mombi Otsmalasta pienestä asti. Ja hän kasvatti lapsen pojan tapaan. Kaikki katsovat sinua, isä. Luuletteko te, että se olin minä? Hetkinen, tuumataanpa asiaa. Otsma joutui Mombin huostaan, kun oli ihan pieni vauva. Tip on elänyt Mombin luona siitä asti, kun oli pieni lapsi. Tip on poika, mutta Tip voisikin olla tyttö. Ja siinä tapauksessa tuo Tip voisikin olla entisen hallitsijan tytär, prinsessa Otsma. Kerro totuus, Mombi. Isäkö? Tipkö siis? Minäkö muka prinsessa? Mutta minähän olen poika. Nyt tuo Mombi kyllä valehtelee. Mombi puhuu kyllä totta. Muutenhan kultaköysi puristaisi häntä. Minä en halua olla tyttö. Haluan olla edelleen poika. Haluan jatkaa seikkailuja Pelätin ja Peltisen kaverina. En minä halua kuningattareksi. Ihan niin. Minähän olen kuningatar. Älä sinä ole murheellinen. Tip, sinusta pitää tulla Smaragdikaupungin kuningatar. Kyllä tyttöjenkin elämässä voi olla hauskoja seikkailuja. Olehan minäkin tyttö.
Minusta ainakin on ihan sama, oletko sinä tyttö vai poika. Ihan sama, oletko tyttö vai poika. Kunhan olet hyvä sydäminen, toimit järkevästi ja teet viisaita päätöksiä, muu ei ole tärkeää. Täytyy kyllä sanoa, että minä ihan hiukan kadehdin teitä, jotka olette ihmisolentoja. Tip, tai prinsessa Otsma, sinun isäsi hallitsi ennen suurta Otsin velhoa. Silloin ei ollut pahoja velhoja vielä. Mutta kun suuri kuningas kuoli, Otsin maa ei ollut enää sama paratiisi kuin ennen. Kun sinusta nyt tulee Otsin kuningatar, sinä teet tästä maasta taas paratiisin. Kylläpä minua nyt kehutaan. Älä sinä suotta ujostele. Sinusta tulee kyllä hyvä kuningatar. Mutta nyt minun täytyy muuttaa sinut taas oikeaan olomuotoosi. Isästä tulikin nyt äiti. Tuntuupa kummalliselta. Sinä olet nyt Smaragdikaupungin oikea kuningatar. Mombille ja Krajalle on tehtävä jotain. Mombi, sinun on jätettävä taikojen tekeminen. Jätetään. Polvillesi. Ai. Sinähän sanot olevasi noita vai mitä? Mitä sinä höpäjät? Aivan tavallinen vanha muorihan minä vain olen. Entäpä Kraija? Kuules! Minä olen kenraali Kraija! Katsotaanpa kuinka kauan sinä pysyt noin kopeana kenraalina. Noin. Muutuit taas tavalliseksi tytöksi. Palaappa nyt kiltisti takaisin kotiisi. Mombi, sinut lähetetään takaisin mökkiisi. Ai. Mitä te muut aiotte tehdä? Minä palaan puuhevosella takaisin vinkkujen maahan. Ja minä lähden Peltisen mukaan. Minä jään isäni, ei kun kuningatar Otsman luo ja päätän sitten mitä teen. Ja minä haluan palata kotiin kansasiin. Ai niin, Gumppi melkein unohtui. Se sanoi, että haluaisi taas päästä koristeeksi seinälle. Hyvä on. Nuo ovat kaikki kohtuullisia toiveita. Minä täytän ne. Toiveet. Käykööt toteen. Mm-hmm.
Dorothy on varmaan pian taas kotonaan kansasissa.